aloitetaan, kun kello on tasan 3, niin päästään heti liikkeelle. Eli hei kaikille, mä oon Rosa Puusaari ja mä oon tänään täällä haastattelemassa Hannaa, hänen Hanna Niittymäkeä, hänen kirjastaan tästä, mikä tässä on esillä, eli Ihmisiksi. Ja tää on julkaistu vuonna 2023 tammikuussa. Ja tässä välissä voi sanoa, että tervetuloa Hanna. Kiitos, kiitos Rosa. Joo, eli Ihmisiksi kirja. Mä ajattelin, että olisi varmaan kiva, että sä kertoisit alussa vähän sun taustaa. Avaisit hieman. Joo, mä oon riveistä livennyt erityisopettaja tai oikeastaan inkluusio-opettaja. Nyt mä oon muutaman vuoden ollut eka rauhankasvatusinstituutissa töissä ja sitten freelancerina ja kirjoittanut nyt sitten pari kirjaa ja kolmas on vireillä. Teen paljon opetusmateriaaleja ja koulutan opettajia ja nuoria ihmisiä esim. Tottelemattomuusakatemiassa ja siviilipalveluskeskuksessa ja näin. Ja tämä Ihmisiksi-kirjakin on varmaan ärsyttävän opettavainen, koska mihin sitä pääsisi karvoistaan. Kiitos. Joo, eli sulla on tässä tämmöisiä erilaisia aiheita, mitä sä käsittelet tässä kirjassa, kuten esimerkiksi identiteetistä ja ihmisyydestä. Sitten sulla on oikeudenmukaisuudesta, kuuntelusta, sovittelusta, arvoista, aktivismista, empatiasta, länsimaalaisuudesta, ekokriisistä ja näin edelleen. Niin miten sä oot koonnut nämä kirjan aiheet? No nämä osin pohjautuu siihen mun ekaan kirjaan, jonka nimi on siis Ihmisiksi elämisen taito. Kun mä oon pitänyt semmoista rauhankasvatusneuvola-nimistä lehtipalstaa 2015 vuodesta lähtien Rauhanpuolustaja-lehdessä, ja se on vähän semmoinen vinkkilistamaisia juttuja oli mulla siinä, niin mä halusin niistä samoista aiheista kirjoittaa pitempiä tekstejä. Ja se on oikeastaan niin kuin mun idea siitä, se eka kirja, että mitä kaikkea voisi tarkoittaa rauhankasvatus. Mä oon siis identiteetiltäni nykyään ihan 100% rauhankasvattaja, mutta se oli mulle itsellekin mysteeri, että mitä kaikkea se on se rauhankasvatus, kun ei siihen niin kuin tunnu olevan mitään sellaista selkeät määritelmää. Niin näin ollen mun piti kirjoittaa siitä kirja ja päättää silleen diktaattorimaisesti, että mitä kaikkea se rauhankasvatus on. Eli muun muassa sit myös näitä samoja aiheita. Eli mä oon vähän osittain samoista ja pikkasen eri aiheista kirjoittanut tämän Ihmisiksi-kirjan. Ja tässä ei mainita kyllä sanallakaan sitä rauhankasvatusta, koska tätä mä yritän vähän suositella nuorille ihmisille erityisesti. Ja rauhankasvatus ehkä voisi heidän mielestä kuulostaa vähän homeiselta jutulta. Niin siksi en paljasta, että tämä on rauhankasvatuskirja. Ja tämähän on siis sellainen niin kuin muodoltaan, että tässä on niin kuin lyhyihköjä tekstejä ja sitten paljon harjoituksia, että voi sitten oikein reflektoida menemään. Mutta en mitenkään ajattele, että se on vaan nuorille tarkoitettua se tehtävien tekeminen, vaan sopii vauvasta vaariin niin sanotusti. Ei ihan vauvasta, mä ajattelen, että yli 12-vuotiaille, mutta myös aikuisille tämä. Kiitos. Joo, mä oonkin lukenut tietenkin tämän läpi ja tehnyt vähän näitä tehtäviä ja ne on tosi tämmöisiä opettavaisia ja semmoisia, että herättelee siihen aiheeseen. Ja mä ajattelin, että oisitko sä halunnut lukea pienen otteen tästä. Joo, olen ihminen, mutta mikä se on? Mutta ehkä tää, erityisesti tämä viisas ihminen. Joo. Sivulta, koska mä pidin siitä tosi paljon. Joo, niin, kun mä tulin vähän siihen tulokseen, että se rauhankasvatuksen semmoinen pääpointti olisi se, että miten osataan elää ihmisiksi. Ihmisiksi niin kuin ihmisten, toisten ihmisten kanssa, mutta nykyään tietysti yhä enemmän myös muun ekosysteemin kanssa ja niin kuin koko planeetan kanssa, niin että me saataisiin se yhdessä säilytettyä. Niin sen takia mä oon molemmissa kirjoissa vähän aloittanut tästä pohdiskelua, että mitä kaikkea se ihmisyys voisi tarkoittaa. Ja sitten tähän kirjaan mä löysin tällaisia niin kuin viisaustutkijoiden juttuja, jotka antaa vähän näkökulmia siihen, että millainen olisi viisas ihminen. Ja olen kirjoittanut siis näin, että olisipa hienoa olla viisas. Olisiko sinusta? Viime vuosina tutkijat ovat tulleet siihen tulokseen, että viisautta voi opetella.
Samaiset tutkijat ovat huomanneet, että eivät vanhat ihmiset ole vanhuuden takia viisaampia kuin nuoret. Sekä nuori että vanha ihminen voivat olla viisaita tai olla olematta. Joskushan on tapana ajatella, että nimenomaan vanhat olisivat erityisen viisaita. Jos nuorena käyttäytyy huonosti tai ajattelee ikäviä ajatuksia toisista, kannattaa välittömästi ryhtyä arvioimaan omaa toimintaansa, jotta pystyy kehittymään ihmisenä vähän mukavammaksi. Vanhana muuttuminen ei ole enää niin helppoa. Toisaalta, kun vanhat ja nuoret ihmiset ovat tekemisissä keskenään, heistä molemmista tulee todennäköisesti viisaampia. Näkökulmat elämään saattavat nimittäin jäädä aika kapeiksi, jos on tekemisissä vain itsensä ikäisten ihmisten kanssa. Euroopassa on tapana pitää viisaina ihmisinä sellaisia, jotka ovat tietäväisiä ja järkeviä. Kaukoidässä viisautena saatetaan pitää esimerkiksi huomaavaisuutta. Ihanaa, ajattele, että joku ymmärtää kiltteyden olevan viisasta. Professori Margaret Blues Ogan sanoo, että viisas ihminen sietää epäselvyyttä ja monimutkaisuutta ja ymmärtää, ettei millään voi tietää kaikkea varmasti. Margaret sanoo myös, että viisas osaa nähdä asiat useista näkökulmista. Mitä sellainen voisi tarkoittaa? Ja sitten on aiheeseen liittyviä reflektoivia tehtäviä. Kiitos paljon. Mun mielestä on hyvä aloitus tälle kirjalle, että pohditaan tätä ihmisyyttä ja identiteettiä ja sitä, mitä tarkoittaa olla ihminen. Mm. Ja hei, mä muuten voisin sanoa vielä siitä identiteetin pohdinnasta, että sen ehkä se päämotivaatio on niin kuin tavallaan se, että ymmärtää sen oman asemansa tässä niin kuin globaalissa systeemissä. Ja just esimerkiksi sen, että kuinka paljon itsellä on niin kuin valtaa ja etuoikeuksia tai ehkä ei ole. Ja kuinka paljon on niin kuin vaikutusmahdollisuuksia ja kuuluuko itse mahdollisesti johonkin niin kuin syrjinnän vaarassa olevaan ryhmään Suomessa tai globaalisti. Ja ehkä tavallaan se, että jos on Suomen kansalainen ja puhuu suomen kieltä, niin silloin on jo globaalissa mittakaavassa niin kuin aika paljon etuoikeuksia, mitä kaikille ei ole. Niinpä. Ja sit sä nostat just tässä. Mä karkotin koko yleisön. Mut kirjoja saa tuosta Rosebudilta. Yes. Okei. Okay. Siinä on vaan kirjan nimi. Kiitos. No niin, puhuttiin tästä ihmisyydestä ja sitten just näistä, mä mietin, että miten sitten niinku arvot, tässä käsitellään myös niitä arvoja niin, ja tämmöistä ekoihmisyyttä ja muuta, niin miten sä ajattelet, että nämä arvot niin kun no ne on mun mielestä sellainen hyvä lähtökohta niin kuin tällaiseen eettiseen elämän pohdintaan, että rupeaa tutkimaan vähän, että mitkä on ne itselle tärkeät arvot ja sitten seuraavaksi sitä, että toteutuuko ne omassa elämässä, että pystyykö elämään niiden mukaan. Koska myös kannattaa, jos haluaa ajatella ihan vaikka tällaista omaa hyvinvointia, niin tutkimukset sanoo, että jos pystyy elämään ovien arvojensa mukaan, niin voi todennäköisemmin paremmin kuin jos ei pysty elämään. Että jos vaikka sattuu olemaan työpaikalla, jonka arvot on pahassa ristiriidassa omien arvojen kanssa, niin ei kovin todennäköisesti siellä viihdy. No sitten tutkimukset sanoo myös, että sellaiset niin sanotut sisäiset arvot on vähän semmoisia itseään palkitsevia. Eli jos ihmiselle on tärkeää semmoinen niin kuin muiden auttaminen tai tämmöinen sosiaalinen oikeudenmukaisuus, ympäristöarvot ja näin, niin semmoinen ihminen on todennäköisemmin onnellinen kuin sellainen, jonka keskeisiä arvoja on niin sanotut ulkoiset arvot, eli sellaiset niin kuin saavutukset ja valta ja rahan kerääminen niin kuin itselle. Mikä on ihan loogistakin, koska jos tärkeää on se joku oma status ja omat rahat, niin niistä yleensä pitää olla vähän huolissaan, että säilyykö ne. Niin näin ollen sisäisiin arvoihin suuntautunut tyyppi, niin luultavasti hänellä on mukavampi elämä. Niinpä. Miten sä ajattelet sitten, että kasvatuksessa näitä rauhan kasvatuksen ja yleisesti tätä arvojen ja muiden näiden teemojen käsittelyä, sä toivoisit, että mahdollisesti käsiteltäisiin tai käsitelläänkö jo? Tai no meillähän on Suomessa koulukenttä niin kuin erittäin vapaa, eli jokaisessa luokkahuoneessa tapahtuu kumminkin just sitä, mitä siellä oleva opettaja päättää, että siellä tapahtuu.
että meillä ei ole kyllä sellaista yhtenäiskoulua, vaikka onkin opetussuunnitelmat ja muut. Ja mä itse ajattelen, että peruskoulun niin kuin tai oikeastaan tärkein tehtävä on niin kuin opettaa elämää ihmisiksi ja just ehkä ihmisporukassa, että tulemaan toisten kanssa toimeen. Että ei ole niinkään väliä, osaako pilkkusäännöt tai jakokulmaa oikein käyttää, vaikka toki sellaisiakin asioita siellä niin kuin kuuluu opiskella, mutta se avainjuttu on se, että miten eletään toisten kanssa ihmisiksi. Ja sitähän on paras opetella siellä niin kuin ihmisporukoissa, mitä koulussa sitten luontevasti on, niitä ryhmiä. Ja haluaisin, että siihen pystyisi käyttää aikaa, ja kyllä meidän tämän hetken opetussuunnitelma sen tosi hyvin mahdollistaa. Tai opetussuunnitelmassa on ihan valtavasti sisältöä ja niin paljon liikaa, että mitä kaikkia asioita ei joka tapauksessa pysty opettamaan. Eli se on joka tapauksessa aina opettajan valinta, että mihin keskitytään, mitä pidetään tärkeänä. Mutta kyllä ne kaikki saa niinku tavallaan opetussuunnitelmalla oikeutettua nämä sisällöt, esimerkiksi mitä tässä mun kirjassa käsitellään, niin kyllä ne niinku sinne sopii. Mä oon itse ollut pitkään alakouluopettajana ja siellä tuntuu, että on aikaa niin kuin ehkä just keskittyä siihen ihmisiksi olemiseen. Et sitten yläkoulussa ja toisella asteella sitten ehkä keskitytään tiukemmin jo johonkin niin kuin oppiainesisältöihin ja saattaa vähän niin kuin unohtua tällaiset arvojen mietinnät ja muut, vaikka ne olisi tosi tärkeitä. Oletko sä saanut tästä jo joltain opettajilta esimerkiksi, että semmoista kommenttia tätä voisi mahdollisesti esimerkiksi hyödyntää? Kasvatuksessa, joo, ainakin yhteen kouluun haluttiin tilata siis elämänkatsomustiedon ihan oppikirjaksi tätä. Mä en ole kyllä varma, että saiko ne nyt sitten tilattua, mutta tällaista viestiä mä sain. Ja mä ajattelin, että tämä sopisi hyvin just ETC ja uskonnon etiikan kurssiin ja yhteiskuntaoppiin ja tietysti suomen kielen niin kuin moniinkin sisältöihin, että äidinkielessähän on kaikkea vuorovaikutusasioita ja no mediakasvatusta, mitä tässä myös vähän sivutaan siinä länsimaisuuteen liittyvässä osiossa ja noin. Niin ja mä mietin sitä sovittelua ja kuuntelua, että koulussa varmaan pääsee paljon sovittelemaan riitoja ja erimielisyyksiä, niin jos sitä pystyisi opettaa enemmän kasvatuksessa ja... Joo, kannattaisi. Ja en ollut kyllä itsekään siinä aina paras. Sitten kun siellä on niinku hektistä ja sä oot sen ekaluokan kanssa ja sitten ne kaksi tyyppiä on siinä niinku toistensa tukassa kiinni, niin todellakin sorruin usein semmoiseen, että no niin, nyt riita poikki ja nyt vaan kättelette ja nyt alkaa matikan tunti. Sen sijaan, että niinku syvennytään siihen, että mitäs tässä on nyt tapahtunut ja miltä kenestäkin tuntuu ja miten tämä saataisiin nyt soviteltua. No, miltä sä toivoisit, että maailma näyttäisi sen jälkeen, kun esimerkiksi jos mahdollisimman moni tätä kirjaa lukisi, niin vaikea niin. Kysymys. Olisiko se semmoinen tylsä maailma, missä kaikki tulisi hyvin toimeen toistensa kanssa ja edistäisi vaan hyviä arvoja? Toivottavasti ei. Kyllä mä nyt esimerkiksi ajattelen, jos mä vielä tartun tähän sovitteluun, niin Suomihan on tietyllä tavalla halunnut niin kuin profiloitua oikein tämmöisenä niin kuin sovittelun mallimaana, että meillä on nyt... edesmennyt Ahtisaari, joka on sovitellut valtioiden välisiä riitoja ja hänen perustama CMI, jossa jatketaan tätä työtä ja paljon muutakin sovittelija-ihmisiä. Meillä sovitellaan tosi monella tasolla, niin kuin jopa oikeussysteemissä. Niin kyllä se voisi olla semmoinen niin kuin, lähes niin kuin pakollinen oppisisältö jo siellä peruskoulussakin, että semmoinen niin kuin kansalaistaito, että miten päästään niin kuin konflikteista eteenpäin. Ja niin kuin tässä mun kirjassa esitellään nyt sitä mulle rakasta restoratiivisen sovittelun menetelmää, mikä on ihan niin kuin menetelmä, jota seuraamalla niin kuin tietyllä tavalla etenee se konfliktin sovittelu. Ja kyllä mä uskon, että helpommin kuin vaan randomisti sovittelu, niin että kannattaa miettiä, että mikä tässä olisi tämmöinen niin kuin prosessi, miten päästään siihen tilanteeseen, että päästään yli siitä jostain riidasta niin, että kukaan ei menetä kasvojaan lopullisesti ja pystytään jotenkin jatkamaan yhdessä eteenpäin. Että niin kuin tavallaan korjataan ne suhteet, että siihen se restoratiivisuus viittaa. Et koska me ollaan täällä pienellä planeetalla, joka on ekokriisin kourissa, eikä mitään muuta mahdollisuutta, jos me halutaan ihmiskunta säilyttää, kuin että me pystytään jotenkin niin kuin
semmoisessa veljeyden ja sisaruuden hengessä niin kuin yhdessä tämä planeetta pelastamaan. Niinpä, ihan totta. Mä mietin tota sovittelua ja tätä sometusta, että miten sitten somemaailmassa mä mietin, että sovitteluni toimii, että tässähän on tietenkin semmoista kasvattamista ja opettamista ja sovittelu, ja sitten kun se usein käykin se kommunikaatio siellä somen välityksellä, niin mitä sä oot tästä aiheesta mieltä? No, mä oon sen suhteen kyllä melko toivoton, että mä kyllä uskon tämmöiseen ihmisten niinku oikeisiin kohtaamisiin. Myös virtuaalisesti voisit kohdata oikeasti, kun on nykyään se Zoom ja Teams ja jotain sellaista, että voidaan puhua niinku kasvatusten. Mutta se semmoinen somessa juttujen heittely, niin mun on tosi vaikea nähdä, että se olisi mitenkään sellaista, mihin kannattaisi edes yrittää lähteä väliin sovittelemaan, jos erimieliset ihmiset siellä toisiaan nokittelee. Mä en itse siis osallistu ollenkaan mihinkään somekeskusteluihin, vaikka mä nyt oon siellä läsnä jossain someissa, että mä niitä pystyn seuraamaan, mutta en näe siellä kyllä mahdollisuutta. Mä tiedän, että on tutkittu esimerkiksi niin kuin empatian ilmenemisen, niin kuin ilmentämisen tapoja sosiaalisessa mediassa. Esimerkiksi se yksi Katri Saarikivi, se aivotutkija, on mun mielestä tämmöisessä jossain tutkimushankkeessa ollut. Ja mä en ole nähnyt nyt siellä lopullisia tuloksia, mutta kyllähän siinä esimerkiksi yksi asia kyllä oli, että just näiden tämmöisten, jota ehkä meidän vanhempi sukupolvi vähän vierastaa, näiden emojien ja näiden kuvakkeiden käyttäminen on niin kuin todella tärkeää. Kun jos viestintä on vaan semmoista lyhyttä kirjallista, niin sitten, että sitä pystyy jotenkin pehmentämään ja tekee siihen sävyjä sillä, että laittaa sen jonkun sydämen tai niin kuin hymyilevän naaman. Mutta noin muuten, niin joo. Totta kai sitä jotain some-etikettiä kannattaa varmaan opettaa. Ja just totta kai koulussa, kun ne lapset on kaikki siellä somessa, niin ehdottomasti siitä pitää puhua. Ja niin kuin se on tosi tärkeää, että aikuiset puhuu nuorten kanssa siitä sosiaalisessa mediassa olemisesta ja näin. Mutta sinänsä mä en näe semmoista vaihtoehtoa, että mä menisin sinne someen, kun siellä joku maahanmuuttokriitikko niin kuin haukkuu vaikka jotain naispoliitikkoa ja mä menisin siihen jotenkin sovittelemaan sen, niin ei tule onnistumaan. Ihan totta. Kyllä, ja sitten sulla on täällä tota, näitä muita aiheita, niin mä mietin, että sulla on esimerkiksi tästä empatiastakin, että siitä niinku tavallaan, tietenkin me ajatellaan kaikki, että se on positiivista toivottavasti ja näin, mutta sitten siinä on myös sitä, aina olekaan, niin sulla oli tätä toistakin ajatusta, niin haluatko sitä avata? Joo, mun ihan semmoinen yksi lempiteos tähän liittyen on semmoisen Yalen yliopiston psykologian proffan Paul Bloomin kirja kuin Against Empathy, eli empatiaa vastaan. Ja sen niin kuin se juttu on, no siinä on moniakin juttuja, se on ihan paksu kirja, mutta tota, niin kuin muun muassa se, että kun meidän empatian tunteminen on puolueellista, me tunnetaan empatiaa itseämme muistuttavia kohtaan, meille läheisiä kohtaan. Me tunnetaan helposti semmoisia, jotka maantieteellisesti on meitä lähempänä helpommin, semmoisia vaikka ihmisiä kohtaan. Jos me ajatellaan vaikka muuta luontoa, niin söpöt eläimet on helpommin herättää empatian kuin ei niin söpöt. Siihen on syynsä, että WWF-logossa on siis panda eikä vaikka torakka. Eli se on puolueellista. Niin näin ollen meidän ei pitäisi ikinä perustaa niin kuin mitään päätöksiä niin kuin semmoiseen niin kuin hetkelliseen empatian tunteen varaan. Meidän pitäisi miettiä, että meillä on niin kuin periaatteet, kuten vaikka ihmisoikeussopimukset, minkä valossa tehdään päätöksiä, tai mitä tahansa asioita sovitaan, että on jotkut semmoiset oikeudenmukaisuusperiaatteet, eikä silleen, että niin kuin, nyt heräsi suuri myötätuntoisuus, niin nyt sitten tehdään joku päätös niin kuin sen valossa. Siitä on myös tutkimus näyttää, että jos mä niin kuin tunnen empatiaa jotain ihmistä tai porukkaa kohtaan, ja mä ajattelen, että joku toinen porukka on aiheuttanut tämän niiden kärsimyksen, niin mä myös yhtä aikaa tunnen vihaa niitä kohtaa, jotka on niin kuin aiheuttanut sen kärsimyksen näille, joita mä tässä niin kuin emppaan. Niin se empatia siis tavallaan pahimmillaan toimii niin kuin vihan katalysaattorina. Ja siitähän nyt ei mitään hyvää seuraa. Niin, eli sen kanssa pitää olla varuillaan. Ja
sitten lisäksi, koska se meidän empatiapiiri on niin rajallinen, niin sitä pitää pyrkiä aktiivisesti kasvattamaan. Se on totta kai tärkeä asia, että me tunnetaan myötätuntoa niin kuin kaikkia tämän niin kuin kärsivän planeetan ihmisiä, eläimiä, luonnonympäristöjä ja kaikkia niin kuin kohtaan. Niin me ei voida kaikkia ehkä kohdata silleen naamakkain, kun tämmöiset tasa-arvoiset kohtaamiset myös yleensä niin kuin lisää semmoista niin kuin ymmärrystä ja myötätuntoisuutta. Mutta sitten me voidaan yrittää niinku muilla tavoilla tutustua, katsoa niinku dokumentteja, lukea kirjoja, elokuvia, katsoa ja niinku tällaisia niinku välillisiä kohtaamisia saada niinku eri ihmisten ja eri lajien kanssa, jotta me aletaan niinku, niin, just tuntea sitä empatiaa ja enemmän niinku semmoista yhteenkuuluvuutta sen sijaan, että me ollaan jotain me ja ne porukoita. Uskoitko sä, että se on mahdollista esimerkiksi kasvatuksen avulla niin kuin löytää niitä keinoja semmoiseen empatiaan, mutta sovitteluun ja kuunteluun yleisesti näitä sunkin teemoja, mitä tässä on, että se olisi niin kuin mahdollista kasvatuksen avulla? Joo, mun on pakko uskoa, koska mä en itse asiassa, kun alkaa olla muuten aika semmoinen toivoton olo maailman suhteen, niin, mä en näe mitään muut vaihtoehtoa kuin niin kuin semmoisen kasvatuksen voiman, mutta sehän ei ole mikään nopea taika, vaan se on niin kuin hidasta, pikkuhiljaa tapahtuvaa niin kuin juttua, mikä sitten ehkä vasta seuraavassa sukupolvessa realisoituu joku asia tai muuta. Että se, niin, että se on tosi hidasta työtä, mutta kyllä mä ajattelen, että se on niin kuin ainoa asia, mikä voi muuttaa maailmaa. Joo. Me ollaan kaikki sinänsä, pystytään vaikuttamaan siihen myös kuitenkin, vaikka me ei oltaisi opettajia tai muuta. Että nimenomaan, me ollaan kaikki niin kuin toistemme kasvattajia. Et jo ehdottomasti, että se ei ole, sitä ei mitenkään niin kuin voi varata vaan jollekin niin kuin ammattihenkilöille. Et esimerkiksi nämä tämmöiset kaikki sosiaalipsykologiset arvotutkimukset sanoo, että ihmisten arvot niin kuin muuttuu, ne saattaa muuttua ihan hetkestä toiseenkin, että erilaiset asiat koko ajan vaikuttaa meihin, että niin kuin ihmiset, joiden kanssa me ollaan tekemisissä, media, mitä me seurataan, niin kuin kaikki koko ajan vaikuttaa meidän arvoihin. Niin näin ollen, että jos ajattelee, että itsellä on hyviä arvoja, niin ei kannata käyttää tai jättää niin kuin käyttämät yhtäkään tilaisuutta, jolloin voi käydä arvokeskustelua jonkun toisen ihmisen kanssa, koska oikeasti pystyy vaikuttamaan ja niin kuin herättelee muiden ajatuksia. Siis en tietenkään suosittele semmoista linjaa, missä ollaan näin, että opettaja täällä nyt tietää ja näin tämä asia on oikein, vaan ehkä se kaikista avainjuttu eniten kumminkin on se kuunteleminen. Et sitä kautta ehkä alkaa pikkasen pystyä johonkin vaikuttaa, jos ensin niin kuin jaksaa kiinnostuneesti ja yrittää ymmärtää niin kuin kuunnella muiden ihmisten näkökulmia, vaikka sellaistenkin, jotka on ittenkaan ihan eri mieltä jostain asioista. Niinpä. Mäkin olen tuossa Tottelemattomuusakatemiassa mukana sun yhtenä tämmöisenä oppilaana, niin sielläkin tulee näitä kuuntelutaitoja ja oppii uusista asioista, ja mä oon kokenut, että se on niin kuin sellainen paras keino, koska välillä tuntuu, että itse on vaan se, kuka pauhaa tuolla jossain, niin ihana olla välillä se kuuntelija, tai niin kuin, että ihana päästä kuuntelemaan ja oppimaan, ja sit siitä voi itse miettiä ne omat arvot ja muut. Joo, ja mä mietin, että tää on myös hyvä käyttää ihan missä vaan, vaikka työyhteisössä tai tätä kirjaa, että mä en usko, että ne riidat jää ainoastaan sinne kouluun, että niitä on ihan. Joo, ja vaikka just niitä arvoja on ihan hyvä miettiä ennen kuin on mitään riitaa myös, että onko meillä jotain sellaisia yhteisiä jaettuja arvoja ja päämääriä ja kuinka ne täällä toteutuu. Monillahan työpaikoilla saattaa olla semmoisia aika niinku yleviä hienoja arvoja niinku silleen auki kirjoitettu, mutta sitten, että mitä oikeasti toteutuu, niin niitä on hyvä miettiä. Että harvat niinku firmat kirjoittaa, että täällä tavoitellaan sitä, että ihmiset 2 kertaa vuodessa vähintään saa burnoutin ja on ihan niinku loppu. Niinpä, ja miten se hyvinvoinnin, miten se sitten oikeasti tulee se, että huomioidaan hyvinvointi tai että kaikilla on hyvä olla siellä, missä ne on. Kyllä. Joo. Mä mietin, että pitäisikö kysyä, jos on, nyt antaa pieni aika, että jos on kysymyksiä, niin voi myös kysyä. Jatketaan. Muuten vaan. 1 minuutti jäljellä. No niin, onko ole hyvä. Kiitos. Tommi,
Olen viime aikoina tutustunut tämmöiseen menetelmään kuin NVC ja non-violent communication, niin onko tämä jollain tavalla tuttu ja miten suhtaudut esimerkiksi tämmöiseen? Se on mulle niinku ihan liian vähän tuttu. Mä oon tuossa mun ekassa kirjassa sulle niinku listannut tällaisia kaikkia erilaisia menetelmiä, joihin mä ajattelen, että mun pitäisi itsekin perehtyä enemmän. Mutta mä ajattelen, että sen verran mitä mä nyt siitä tiedän, niin non-violent communication on hyvä ja rakentava menetelmä, joka on juuri sellainen, mistä minäkin tykkäisin ja joka on varmaan vähän samanhenkinen kuin mun, mitä mun lapsuuden sankari M.K. Gandhi on mulle opettanut niin kuin erilaisista tämmöisistä niin kuin aktiivisista, mutta väkivallattomista niin kuin menetelmistä myös niin kuin tämmöisessä vastarinnassa. Koska myös niin ehkä tämänkin kirjan pointti on nyt myös rohkaista toimintaan, erilaiseen toimintaan, että kaikkien ei tarvitse olla niin kuin tuolla barrikadeilla mielenosoittamassa, vaan sitä toimintaa voi tehdä just ihan vaikka siinä lähipiirissä juttelemalla tuttujen nuorten kanssa tai ihan mitä tahansa, niin, mutta kumminkin, että se toiminta on niin kuin se, mitä tavoitellaan. Ja mä olen henkilökohtaisesti pasifisti ja toivoisin, että väkivallattomilla menetelmillä uskottaisi niihin niin, ettei tarvitsisi lähteä ekaksi sieltä väkivallan kautta. Että Gandhin Intiassa myös Gandhi oli pragmaattinen ja tajusi, että heillä on alivoimaa suhteessa kolonialistibritteihin siinä, että ei ollut rahaa ja aseita, että se oli tavallaan niin kuin pakkorako se väkivallattomien taistelumenetelmien kehittäminen, mutta ne kyllä lopulta kanto hedelmää. Jes, jos ei tule muita kysymyksiä, niin kiitos paljon sulle tästä ja kiitos kirjasta, se on hieno ja loistava teos. Kiitos Rosa haastattelusta. Joo. Ja kirjaa saa tuosta Rosebudin tiskiltä ostaa.